Niin no niin kaverit, ja nyt jatkuu taas meidän Minecraft-seikkoja. Mä kävin yläpuolelta hakemassa vähän lisää soihtuja. Ja nyt jatketaan tänne. Tänne jatketaan. Mä niin toivon, että löydettäis joskus timanttia. Mistäköhän löytyis timanttia? Tänne pitäis kohtaa ihan reitti. Miten turvallisen reitin sinne. Hiljaa siellä. Noin. Hei! Hiljaa siellä. Tää on tänne pääs nyt. Hello! Mitäs sulla on täällä? Tän tavarat kyllä pakko osaa. Tää tiputtuu se mitä ei tiputtunut mitään. Siellä on sitten mitä olutkin. Täällä on lisää. Champis. Eikä! Eikä! Tajuatteko mitä mä just löysin? Oh yeah. Olet timanttia. Zombi! Täysit sä äsken mitä mä löysin? On se jumissa. Mä löysin äsken timanttia. Timanttia löyt. Mun! Onet useampi. Nyt on kyllä hyvä päivä. Nyt oli hyvä päivä. Raudatkin mukaan. Kato, jos me löydettäis lisää timanttia nyt. Jatketaas tänne päin. Huh. Mistä se tuli? Mistä se oikein tuli? Tuliko se tuolta? Tuolta vissi. Tuolta vissi. Aha! Täällä on joku spafneri! Löytyy spafneri, nice. Joku spafneri, oho. Tää on tullut tohon. No, tän tortsi voi ottaa ihan pois, koska mä säästän tuohon spaf. Täällä on joku spafneri. Täällä on vähän varovainen. Tää on nyt toinen älytön löytö. Oh no! Oh no! Nyt tuli kiire. Nyt mä lähden menee. Moro! Sinne ne jäi. Ensi kerralla. Mä enää haluu Kuka tänne? Silti, nyt lähdetään kohti maan pintaa. Tekemään timanteista vähän juttuja, mutta täytyy vähän syyä, ei ole mitään muuta syötävää. Syön vasta kun ollaan pelon maan pinnalla. Mä syön tänne. Ei tuu kyllä riitä. Tämä kana. No, kyllä tää jokin verran ottaa, mutta... Mut pääasia, että löydettiin ainakin timanttia. Kaksi upeaa löytyy, joku spafneri ja... Spafneri löytyy ja vielä timantti. Kaksi upeaa löytyy. Nice. Löytyy vaan muistaa, mistä mä edes tulin. Täältä mä taisin tulla, muistaakseni. Löytyy nyt pitää vähän miettiä näitä paikkoja, missä mä oikein tulin. Ja tää voi oikeastaan ihan tukkia. Hiljaa, voisi vielä laittaa vähän pienemmälle. Mä oon nyt niin onnellinen, kun mä löysin timanttia. Tuossa täältä mä tukin, mä teen näin, ettei tuottu ketään. Noin, hyvä. Hyvä video. Eikö minä? Hyvälle. Noin. Sitten lähdetään kohti maan pintaa. Joo. No ja sitten. Jatketaan. No niin, ja nyt ollaan taas täällä maan pinnalla ja nyt vaan juttujen teko, mikäköhän tehtäis. No timanttihakku olisi kyllä ihan hyvä. No, timanttihakku tehdään.
se vie timanttilapio myös. Joo, tänne menee nyt kaikki arvotavarat. Täytyy tähän vähän isompi arkku. Isompi arkku olisi nyt kyllä ihan paikalla. Nyt mä lähden nukkumaan ja uneksi lisää timanteista. Hyvää yötä.